Globaali kasvatus on tietojen ja taitojen opettamisen lisäksi myös toimintakulttuurin kehittämistä. Sitä voidaan kehittää monella eri tasolla, luokissa, kouluissa, kunnissa ja on hyvä muistaa myös kansainvälinen näkökulma. Tässä puheenvuorossa mä käsittelen globaalikasvatuksen eri osa-alueita, lukiolaisten toimijuuden ja aktiivisen kansalaisuuden kehittämistä, yhdenvertaisuustyötä koulussa ja koulujen välistä yhteistyötä kestävän kehityksen edistämisessä. Tämä ensimmäinen esimerkki koskee toimintakulttuurin muuttamista yhden kurssin puitteissa. Tämä esimerkki on Fillarit liikkeelle -projekti Etelä-Tapiolan lukiossa, jossa lukiolaiset pääsivät osallistumaan konkreettiseen yhteisölliseen toimintaan koulun ulkopuolella. Ja tämän projektin tavoitteena oli edistää lukiolaisten toimijuutta ja aktiivista kansalaisuutta, ja siinä pyrittiin vaikuttamaan tämän lähialueen pyöräilyolosuhteisiin ottamalla yhteyttä päättäjiin ja toimimalla yhdessä pyöräilyaktivistien kanssa. Ja tässä kurssissa toimintakulttuuri oli hyvin erilaista kuin miten se oli tässä koulussa muuten. Tässä esimerkiksi oppilaan ja opettajan välinen roolijako oli tehty eri lailla. Tässä projektissa lukiolaiset yhdessä opettajien kanssa, heillä oli yhteinen tavoite ja he pyrkivät vaikuttamaan yhdessä ja kirjoitti esimerkiksi yhdessä mielipidekirjoituksia. Toinen asia on sitten tämä, miten arviointi toteutui tässä koulussa. Tässä kurssilla, yleensä koulussa arviointia varten opiskelijat tuottaa tekstejä, postereita, kokeita ja niin edelleen, joita sitten opettaja arvioi, mutta jolla ei ole muuta käyttöä sitten tämän arvioinnin ulkopuolella. Sen sijaan tässä Fillarit liikkeelle -projektissa lukiolaiset teki havaintoja lähiympäristöstä, pyrki vaikuttamaan päättäjiin ja se heidän tuotosten arviointi oli tämä, testattiin käytännössä. Opettaja ei arvioinut sitä, vaan se arvioitiin siitä näkökulmasta, että kuinka tehokasta se vaikuttaminen oli ja he oppi sitten ymmärtämään myös päättäjien näkökulmia tässä ja suhteuttamaan sen oman tuotoksen siihen, mitä tässä päätöksenteossa odotettiin. Kolmantena asiana tässä projektissa ylitettiin ja rikottiin koulun ja muun yhteiskunnan välistä raja-aitaa. Nyt uuden opetussuunnitelman myötä tämä on ihan tyypillistäkin, että hyödynnetään muita oppimisympäristöjä opetuksessa, mutta usein silloin jäädään siihen tasolle, että konsultoidaan asiantuntijoita tai etsitään tietoa muualta. Tämä on tärkeää ja se toteutui tässäkin projektissa, mutta tässä projektissa katsottiin sitä asiaa myös laajemmin, eli tämä muu yhteiskunta näyttäytyi myös yhteistyökumppanina, vaikuttamisen kohteena. Ja voidaan myös ajatella, että opiskelijat voivat tehdä vapaaehtoistyötä jossain. Esimerkiksi Seinäjoen lukiossa he toimivat tämmöisessä kehitysvammaisten hoitokodissa ja tekivät siellä palvelusta ja oppi sitä kautta. Tosiaan tämä kurssi toteutui vaan nytten, tai tämä toimintakulttuuri muuttui vaan tämän yhden kurssin osalta ja on hyvä huomata, että muu koulu toimii sitten tässä eri tavalla ja siinä tässäkin projektissa oli sitten kitkaa tämän kurssin ja muun koulun toiminnan välillä esimerkiksi siten, että tämä kurssi oli tämmöistä pitkäkestoista toimintaa ja muu koulu toimi jaksojärjestelmän mukaisesti, mikä aiheutti sitten pientä säätöä ja neuvottelua. Tämä toinen esimerkki koskee toimintakulttuurin kehittämistä koko koulun tasolla. Ja mä käytän esimerkkinä yhdenvertaisuustyötä koulussa. Nykyinen yhdenvertaisuuslaki velvoittaa kouluja puuttumaan syrjintään ja tekemään yhdenvertaisuussuunnitelman. Rauhankasvatusinstituutti on tuottanut tämmöisen yhdenvertaisuusoppaan, jonka nimi on Koulu vailla vertaa. Nämä
neuvot ja vinkit mä oon ottanut sieltä. Ja jos haluat tutustua siihen tarkemmin, niin sieltä oppaasta löytyy sitten lisätietoja. Kun lähdetään kehittämään koko koulun toimintakulttuuria, on tärkeää antaa sille aikaa ja tilaa. On syytä varata aikaa sille kehittämistyölle. Ja on tärkeää miettiä se, että kuka on vastuussa tästä kehittämisestä. Yhdenvertaisuussuunnittelu voidaan aloittaa siitä, että perustetaan tämmöinen suunnitteluryhmä tai yhdenvertaisuusryhmä. Ja tässä on hyvä olla sitten edustus kouluyhteisön jäsenistä laajalti. Oppilaiden on hyvä olla mukana. Itse asiassa oppilaiden huoltajien on hyvä olla tässä yhdenvertaisuustyössä mukana ja lakikin siihen velvoittaa. Samoin oppilashuoltoryhmä on tärkeä ja koulun johdon tuki on hyvin tärkeä tämän yhdenvertaisuustyön tai toimintakulttuurin kehittämisen onnistumiselle. Nyt kun on kysymys yhdenvertaisuussuunnittelusta, on tärkeää huomioida myös, että tämä yhdenvertaisuusryhmä kokoonpano edustaa sitten erilaisia ryhmiä koulussa. Ja jos koulussa on syrjinnän vaarassa olevia ryhmiä tai oppilaita, niin voidaan miettiä, että olisiko heillä edustus tässä ryhmässä. Koulun toimintakulttuuria ei voida kehittää siten, että luodaan uusi toimintakulttuuri vanhan päälle, vaan on syytä tarkastella nykyisiä koulun käytäntöjä ja tutkia, että voisiko niitä muuttaa tai uudistaa, jolloin tämä yhdenvertaisuustyö ja suunnittelu kannattaa aloittaa nykytilanteen selvittämisellä. Voidaan tehdä kyselyitä oppilaille, voidaan keskustella luokissa tästä aiheesta, voidaan vaikka haastatella oppilaita tai henkilökunnan edustajia. Ja sitten kun mennään toteutukseen, on syytä valita riittävän pieni määrä kehittämisen kohteita, että on kaikille selkeää, että mitä kehitetään. Ja voidaan katsoa sitä koulun virallista toimintakulttuuria, opetusmenetelmiä, oppimateriaaleja, mutta myös epävirallisia kulttuureita sekä opettajan että oppilaiden osalta. Vaikka, että miten oppilaista ja heidän perheistään keskustellaan opettajan huoneissa. Koivuhaan koulussa Kokkolassa oltiin otettu tähän työhön mukaan oppilaskunta, jotka he sitten tekivät erilaisia aamunavauksia ja kampanjoita tässä koulussa. Yksi esimerkki on Vaatteet nurinpäin -päivä, jonka tarkoituksena oli ehkäistä ulkonäköön liittyvää syrjintää. Tästä kehittämistyöstä on hyvä tiedottaa koko kouluyhteisössä ja hyvin tärkeää on myös sen kehittämisen ja uudistamisen seuranta ja arviointi. Jo silloin kun asetetaan tavoitteita, ne on syytä asettaa niin, että niitä voidaan sitten arvioida ja tehdä jatkotoimenpiteitä. Toimintakulttuurin kehittäminen varsinkin koko koulun tasolla, se on hidasta, se vaatii aikaa ja se vaatii aluksi myös resursseja. Eli voidaan miettiä, että olisiko vaikka joku resurssiopettaja, joka pystyisi tähän panostamaan aluksi enemmän. Ja sitten kun se alkaa se kulttuuri juurtua siihen kouluun, niin sitä ylimääräistä tukea voidaan vähentää. Tämä kolmas esimerkki on toimintakulttuurin kehittämisestä koko kunnassa. Ja tämä esimerkki on erityisesti Sodankylän kunnasta, jossa Sodankylän koulut on päättänyt yhdessä järjestää tämmöiset kestävän kehityksen messut ja he on pyytänyt tähän sitten myös muita yhteistyökumppaneita mukaan, kuten jätehuoltoyhtiön ja 4H-yhdistyksen ja Martat. Ja tässä sitten tämä koulujen välinen yhteistyö tukee sitten tätä koulussa tehtävää kestävän kehityksen toimintakulttuurin kehittämistä. Ja nämä koulut on päättänyt esimerkiksi kehittää omaa kierrätyskulttuuriaan, joista sitten oppilaat ja koulun henkilökunta voi pitää esityksen täällä messuilla. Silloin kun kehitetään näin laaja-alaista yhteistyötä, se voi olla, että sen yhteistyön koordinoimiseen voidaan saada parhaassa tapauksessa ulkopuolista apua, esimerkiksi jos kunnalla on mahdollista tämmöinen tukihenkilö siihen resurssoida kokoaikaisesti tai osa-aikaisesti, tai sitten voi olla
tämmöinen erillinen projekti. Esimerkiksi tämmöisessä Liikkeelle-projektissa, joka oli Heurekan ja Kalajoen lukion yhteisprojekti, opetushallituksen rahoittama, niin siinä sitten pyrittiin tukemaan vai esimerkiksi koulujen ja sitten tämmöisten ilmanlaatumittausta tarjoavien tahojen välistä yhteistyötä, jolloin se oli helppoa opettajille saada nämä mittauslaitteet ja tehdä näitä mittauksia. Ja sitten tämmöiselle interaktiiviselle kartalle, kun niitä mittaustuloksia laitettiin, niin pystyttiin koordinoimaan itse asiassa valtakunnallisesti tätä tämmöistä ilmanlaatumittausta. Toinen esimerkki on Rauhankasvatusinstituutin maailmankouluhanke, missä sitten kunnat ovat niin kuin myöntäneet tämmöistä ylimääräistä määrästä resurssia tämmöiselle opettajalle, sitä, joka koordinoi tätä maailmankouluyhteistyötä. Yhteenvetona voidaan sanoa, että toimintakulttuuria ei voi kehittää yksin, vaan se vaatii yhteistyötä ja siihen kuuluu saada osallistua ne, joita se toiminta koskee. Ja toimintakulttuurin kehittäminen on tärkeää, koska se, millaiseen toimintakulttuuriin lapset ja nuoret koulussa osallistuu, määrittää sitä, minkälaisen kokemuksen he saa koululaisena olemisesta, lukiolaisena olemisesta, kansalaisena.